Näissä vaaleissa ratkaistaan, kenen käsin Suomen tulevaisuus halutaan antaa. On aivan selvää, että Suomesta, suomalaisista ja meistä helsinkiläisistä on pidettävä huolta ja kannettava vastuuta niistä päätöksistä, joita politiikassa joudutaan tekemään. Kulunut eduskuntakausi on ollut monella tapaa todella haastava. Moni asia on pettänyt odotukset viimeisten vuosien aikana ja meistä riippumattomista syistä ulkoa tullut finanssikriisihän vei meidän itsenäisyyden ajan ehkä syvimpään lamaan. Täällä eduskunnassa on puhuttu paljon erilaisista merkillisistäkin asioista, kuten vaalirahakohusta, sukupuolivähemmistöistä, maahanmuutosta, kerjäläisten oikeuksista ja monista muista erilaisista ja erikoisista asioista. Aika moni on kysynytkin ja varsin oikeutetusti, että mitä meidän yhteiskunnassa oikein tapahtuu. No, minun vastaukseni liittyy monen peräänkuuluttamaan arvokonservatismiin. Meidän pitää löytää suomalaisuuden henki, pitää palauttaa yksinkertaiset perusarvot, eli minun ajatusmaailmassa ne ovat rehellisyys, kohtuus, oikeudenmukaisuus ja turvallisuus ja luonnollisesti niihin kaikkiin liittyvä vastuu. Mä olen tehnyt tämän kuluneen eduskuntakauden aikana paljon työtä hyvinvoinnin ja turvallisuuden eteen ja sitä tahtoisin tehdä jatkossakin. Vuonna 2007 ensimmäisenä syksynä, kun aloitin täällä eduskunnassa, tein lakialoitteen törkeän rikoksen valmistelun kriminalisoinnista ja sen allekirjoitti sen aloitteen selkeästi yli puolet kansanedustajista, joka lähtökohtaisesti tarkoittaa demokratian tahtoa, eli sitä, että lakialoite halutaan silloin eteenpäin vietäväksi. On kovin valitettavaa, että oikeusministeriö ja oikeusministeri eivät tähän asiaan tarttuneet lupauksistaan huolimatta ja näin tämä eduskuntakausi ei riittänyt tuon asian läpiviemiseen. Toinen paljon julkisuudessa huomiota saanut aloitteeni oli tuo kerjäämisen kieltämisaloite. Voisiko sanoa näin, että sen aloitteen pohjalta saatiin aikaan tuo kokonaisuus keskustelusta siitä koko ilmiöstä, joka näyttäytyy meille helsinkiläisille ainakin katukuvassa varmasti nyt taas kevään tulleen todella merkittävänä ongelmana. Ehkä omalta kannaltani, kun pohdin sitä taustaani yli 14,5 vuoden uraa huumepoliisissa, niin merkittävin aikaansaannokseni oli tuo muotihuumausaine MDPV:n kieltämiseen johtanut lakialoitteeni. Siinä tein aloitteen perusteella hyvää yhteistyötä sekä peruspalveluministeri Paula Risikon kanssa että sosiaali- ja terveysministeriön kanssa ja ennätysajassa saimme tuon lakialoitteen voimaan.